No niin, oikein raikasta talvi-iltaa kaikille. Vinterkar jatkuu ja täällä on tämän päivän tämä homma tässä näin. Nyt pitäisi joku pikkuhiljaa saada autoa valmiiksi. Tässä on niin monta jaksoa, niin on tehty hommia, mutta ei se riitä, kun pitäisi saada valmiiksi tuo. Eli tänne laitetaan niin auto ajokuntoon käytännössä. En nyt ihan usko, että siihen asti päästään, mutta niin kuitenkin tosi lähelle sitä on nyt päästävä, se on tavoite. Nyt ei niinku anneta yhtään armaa. On tosi tylsä jakso tai ei, niin silti tämä homma on hoidettava tästä alta pois. Ja huomenna tulee se sitten se armeijasimulaattori vihdoin, mutta aika varmaa, että huomenna ei sitä videoa tulee, koska se jos tämä katsoit sivua, nettisivua katsoin, se luki, että se oli niinku tavallaan mikä se on, niinku timeri tai tämmönen ajasti. Se näkyy, että milloin se julkaistaan sitten. Mä laskin, se olisi niin perjantaina ilta 6 se julkaisu. Niinhän mä siihen aikaan enää niin pääsen enää nauhoittamaan, niin asia on niin, että se on sitten lauantaina se jakso sitten. Että ei tule mitään niin semmoista nopeita videoa siitä. Sitten toinen Fenderikin, sitä kun ehdotti tai moni ehdotti tässä, että nostaa jostain nettisivun kautta, niin mä sitä kyllä osta sitä peliä. Vaikka joo, sitä pelin tekijä saa enemmän rahaa, kun se ostaa suoraan heiltä, mutta vähän nyt on niinku kuitenkin riskillä ostaa niistä. Se oli pelkästään PayPal oli maksutapana siinä ja sitten se koodi tulee julkaisupäivänä. On vähän niinku huonoja kokemuksia näistä koodihommista, niin en mä nyt niinku luota semmoiseen. Tai niinku luotan, kyllä niinku koodin laittaa, mutta mä niinku Steamista ostan, niin mä tiedän, että mä saan sen suoraan sen peliin ja mä pääsen lataamaan saman tien sitä. Vaikka se Steam-koodia nekin myy tietenkin, mutta kuitenkin, miksi mä saattaa yhtä kiinni? Mihinköhän se on mennyt, kun tämä auto oli rutussa? Tuossa on tuo, mutta eipä tässä muuten ole semmoista. Ainakin se nettisivulla se peli maksoi 25 €. Aika niinku hintava tuote on kyllä, jos vertaa niinku näihin muihin simulaattoripeleihin, mitä on niinku tullut pelattu tuossa. Ja se auto oli 15 € tasolla julkaisu. Aikoihin 15 € ja sitten tuo moni muu on just ollut 15-20, tuo 25. Mä en tiedä mikä siinä tässä Steamissa on, se voi olla kalliimpi vielä siellä. Ja voi olla, että se on 30-35 € Steamissa. Mutta ei nyt siinä kannata sitä hinnasta valittaa kuitenkaan. Se on niinku suomalaista niinku tavallaan huipputyötä, niin kannattaa sitä maksaakin kyllä. Olenkin valmis maksamaan sitä vaikka 50, se on ongelma sillä tavalla. Tai niinku vertaisin lähinnä vaan näihin muihin, mitä on julkaistu. Saman tyylisiin. Hetki, mä tietysti avata tuo startin juttu tuolta. Ja kuitenkin, kun mä nyt ostan Steamista, niin enpä koe mitään niinku pahaa omaa tuntoa, vaikka mä saankin, tai pelin tekee saankin muutama euron vähemmän. Koska nyt pitää huomata, että sitä kuitenkin pelistä aika paljon videoita varmaan sitten, niin se aika se korvaa sen. Niinku monikaisesti jää voitollekin pelin tekijä siitä jopa. Ja yleensä niin voisi luulla, että saisi jopa ilmaiseksi näitä koodeja. Ja ei ole jaettu yhtään, kun ainakaan minun tietääkseni on jaettu koodia kyllä hirveästi. Tai ne kaikki jaa niitä, ei mutta sitä, niin kuin, sitä kannata pahoittaa mieltä. Niin vaan niin kuin mieleen. Noin, nyt on startti kiinni. Ruvat äkkiä, että se unohtuu. Tämä on vähän paska tehdä homma, kun täällä on pimmeitä, mutta tämä on sitä talvea, aina on pimmeitä kuin perseessä. Täällä laittaa tuohon hiilokseen taas makkaraa vähän paistumaan. Noin. Nyt on sähköt aloitettu. Vielä pitää jatkaa tosi paljon sitä eteenpäin. Mitä mä oon niinku täällä niinku makkaraa niinku mä oon syönyt kaikki makkaat tosta niinku hellankin päältä. Mitä helvettiä. Ennenkö mä mukaan söin niitä. Nyt katsotaan meneekö suoraan tähän. Ei se meni. Eikö nyt meni. Oho. Ups. Tirisi tuolla asfaltillakin. Asfalttikin on niin kuuma, sulla tuohon alle. Noin. Tässä kohtaa voi jopa niinku laittaa tälleen niinku itsekkäästi nesteitä tässä vaiheessa. Tässä kyllä on tosi paljon hommaa, kun miettinyt tää. Kaikki nesteet, vielä sähköt on puoliksi laittamatta, popit laitettavaa, seosmittarit kaikki. Pakoputki tankki puuttuu.
Sitten vielä, jos lähtee auto edes käyntiin, kun varmaan ensi jakson testaa, niin tuskin edes lähtee käyntiin, veikkaisi. Ei meillä ole kyllä bensaakaan. Jos laitetaan tähän öljyä tämä... Vaan niinku jäähdytysneste tähän. Hiljaa jotenkin täyttää. Onko niinku tää vuotoa jossain? Ei kai. Mutta otetaan hetki. Katsotaan... Laitetaan uudestaan tähän, niin pitäis tulla se mittari tähän takaisin, jos on vuoto. Okei, ei se ainakaan vuoda. Kovinkaan paljon. Sitten öljyt. Ani radiokki piti laittaa, mutta meillä on varmaan se vanhakin mankka kiinni jo valmiiksi. Lasi puuttuu leimalto. Nyt vaan kohta kuolen tänne, niin meidän täytyy talliin tämä auto työntää taas. Nyt alkaa niinku ärsyttää, että nyt tälle pitäisi tää nopeasti alkaa ärsyttää tuo palkki tuolla oikeesti. On niinku kiireinen aikataulu, sitten kun palkki tuolla vittuilee, niin alkaa ärsyttää. Mutta nyt ei mitään tullut, tää on talli, se on lämmintä. Enemmän nyt kuole tähän tätä täyttäessä. En ehkä ihan kuule, mutta aika nopeasti kyllä nousee taas tuo. Niinku paljonko täällä nyt pakkasta, jos miettii, kun aija... Ei pysty olemaan varttia ulkona, että ei niinku henki lähe. Täällä on joku 70 astetta pakkasta pakko olla. Ei vittu, se Fenderi tippu. Kyllähän se tippu. Eikö mikä sitä tippu? On pakoputki tossa. Ei pakoputki oo tuo. Ah, grillikki kaatu sitten. Varmaan tuo niinku... Ei kyllä se irtos. Eikö mitään? Ei se irtonut. Kyllä se on paikallaan. Tää on niinku makkara tällä pitkin perikse. Niinku tää maata. Joo, ehkä mä nostan sen suoraan, että ei mene kaikilla hermut tähän. No, niin paljon helpoa, kun mä nostan tähän sen legiitisti tälleen vaan. Lähdetään niinku monta kirosannoa. Noin. Nyt äkkiä pakoputki kiinni. Se oli jo kerran, mutta se irtosi silloin virheen takia. En siitä puhu enempää, se oli niin tyhmä virhe. Otetaan se täältä puolelta. Oho. Tätä ikkyläkin niinku... Näkee niinku läpi tuolta. Päivä paistaa läpi. Mä en tälleen penkkejäkkää tällä sisällä. Niinhän on niinku... Niin, joo. Kurkin penkkikin puuttu. Mii saatanaa. Nyt tämäkään ei mene tähän ollenkaan, vai? Joo. Onpa tiukossa taas, oho. No, käkkäri saa olla kyllä päällä. Miksi ei mene tänne? Mennäänpä tuonne sitten öljymonttua, mikä rasvamonttua. Ehkä sen tältä sitten saa laitettua. Tai sitten ei. Tuossa kyllä vilahti nyt se. Noin. Okei, hyvä. Mutta nyt tosissaan huomenna tulee sitten viimeinen winterkaari. Sitten tulee pari päivää taukoa näillä näkymin. Niin kuin olen sanonut aikaisemmin kyllä jo. Nyt meikin niin järkevin keskittää niin yksi... Niin yhteen peliin kaikki nyt energiat tässä. Nyt tulee kuitenkin uusi julkaisu, mitä on otettu pitkään. Mitä mä hitto, kun mä tällä näen mitä, missä on se... Tuossa se on. Tuokin ihan kohdassa irti, mutta se on oikeasti kiinni, mutta on niin mutkalla vaan tuo. Noin. Sitten oli se auton tankki. Tuon grillenkin kyllä voisi ruveta kiinni melkeesti. Nyt kaikki nämäkin irti. Onhan ne tietenkin irronut, joo. Nyt tässä voi sitä korjalla niitä virheen seurauksia, mitä tapahtui silloin. Reaktori vähän heitti satsumaa tuonne taivaalle. Noin. No pitäisi olla ehdottomasti täällä pelissä joku valo, vaikka nyt on myöhäistä, niin kuin tässä nyt sanoo tälleen. Niin kuin tänne öljymonttuun pitäisi saada, tai rasvamonttuun, niin kuin pitäisi saada tuo valo. Kyllä näitä työvaloja kaikki käyttää, semmosia pieniä. Tuonnekin tuo on kiinni, se on hyvä, joo. Nyt on tankki, sitä laitetaan grille, koska meillä on sähköt siihen laitettu, niin... Tämä voidaan tunkea siihen. Jos se nyt haluaa mennä, kyllä haluaa. Koko on vissi joku, mikähän se nyt olisi ollut. Ja täällä pottu tämän mukaan, tämä työkulupakki, niin saadaan suoraan se.
Joku kutoinen tässä 7 takkasi se on. Aha, siinä se oli ekalla hyvää. Hyvä, että mä kahdella kiinni ylhäältä. Tuossa on tuo, eikö? Tuo on niinku grille, eikö grille, kun... Mä saan puhuakkaa tänään, se on tuo... Fenderi näin. Ja sitten... Se penkki. Tai penkit. Mä oon melkein painut tuon suskin penkki, jos saa jää hetkeksi pois. Mä otan telepoitilla varsin tuohon... Elää. Elikkä täällä on niinku... Jossain. Mikähän nyt ois niinku tällä sit se penkkivalikko täällä. Täällä. Eli passenger seatti. Tällä englannin kielellä, nui. Sitten 9 mm saadaan tuo penkki, niin päästään sitten ajamaankin sen leimalle. Mutta nyt mä toivon, että kun mä niinku vein tämän leimalle sitten, niin samalla reissulla suski on siinä ottamassa kaupan eessä tai siinä kotipian eessä. Niin samalla niinku hoituu molemmat sitten. Niin tavallaan lähdetään niinku treffikunnossa sitten tuonne konttorille. Jos ei ole naista, niin sitten mennään vaikka Lindelin kanssa treffeille. Ei se nyt muu auta. Okei, hyvin toimii. Se on hyvä. No voipa tämänkin penkin laittaa tässä, kun mä otin sen tähän. Koska miksi ei. Nui, sehän meni helposti. Nui. Tuo avataan, tallennetaan tuonne. Voisin melkein laittaa nuo nesteet noihin jarru kautta kytkin säiliönkin voisin laittaa nyt tässä aikaa on. Nyt onneksi tämä on niinku parempi työkalu nyt vaan nopeampaa. No. Sieltä. Noin. Sitten haetaan tätä keltaista sinappipurkkia. Esimerkiksi se seosmittarikkailta ei ole pakollinen. Ne vaan on tilattu, kun mä aina tilaan. Varmaan seosmittari ainakin laittaa. Lisää mittarit on vähän ehkä turhaa tässä kohtaa. Mutta seosmittari on hyvä, kun mä näen sitä, mikä se seos on siinä. Se tuo akku tippuu, kun se muuten äsken tippui se akku, kun tuossa pamahti se. Tallitettiin, se oli akku, mikä ei tuossa. Mä en tiedä, miksi se ei pysy ollenkaan tuossa kiinni. Tämäkin nyt näyttää, että ei vuotas. Mulla laitettiin se yksi kiinni sitä jälkeenpäin, mutta olisi vuotanut tuo kohta varmaan. Noin. Ei tähän sitä jää ensi jaksoa, niin huomiseen tyyliin, jos mä huomenna nyt tulisin, että mä jaksan tehdä, niin... Sähköt loppuu sitten laitettava ja tavallaan starttaus, ehkä haettava polttoaineet. Musta niinku auraskummat sitten säätää nopeasti tässä ja tuo viraika ja tuo hihna. Miksi se nyt niinku lähti poistua? Ai se oli tyhjä, niin joo tottakai, kun mä olin toinen pullo vasta. Eiku tuo on pakko laittaa tuo ja sitten se, otetaan se pikkunen vielä tuohon. No ja sitten nuo antennit myös tuohon, kun antennit on pakko olla, mutta ei kuulu mitään suski sitten ihmettelee kun suhisee vaan. Mä katson, täällä on sauna päällä, mutta se on tuo jääkaappi, mikä murisee tuolla. Tuolle hurisee. Saatana jääkaapit. Mutta 90-luvun paskoja, niin vie sähköjään saatanasti ja pitää kauheita ääntä. Onneksi nykyään, että ei ole tuommosia enää, niin... Jääkaapit on hiljaisia, ei... Aika ystävällisiä sähkön puolesta, joo. Ei vittu! Noniin, piti laittaa akku, mutta tipuin monttuun. Nyt sitten laitetaan tuo seosmittari tuohon kiinni. Mutta ei nyt tuleta laittamaan tätä sähköä vielä siihen. Laitetaan se tuon niinku valmiiksi, että muistetaan sitten. Ei sitä näe yhtään mitään. Voi jumalauta, kahtokaa tätä autoa nyt. Mä mäkin pakko nyt tämä pelit suorista, kun me lähdetään sitten liikkeelle. Mankan vaihto. Tuo on niinku... Tuo on liian hardcore tuo. Täällä me ei muutenkin ottaa se akku sitten. Ei akku, kun tuo ikkuna. Messevin poistohan se auttaa. Kaikki korjaa yhdellä iskulla. No, että mä rajoikkaan lähettä näköjään sitten pois. En tiedä miksi.
Yleensä kyllä lähtee aika helpostikin jopa. Tuolla, jossain vilahtelussa semmonen ympyrä. Siinäkin oli sylinteri headi, mutta ei sit ihan siinä kyllä oo. Miksi on näin vaikeeta tämä? Se otti sen akun nyt pois. Ehkä voit aina olla tuon radion vielä tuossa. Yleensä saattaa korjata, kun mä niinku se ei vaan, niin se saattaa olla, että se lähtee ekalla irti. Sitten nämä kusiantennit. Jos mä näitäkään saisin, toki kun on niin rutussa tuokin takakontti on niin painunut tuolle sisälle päin noin pahasti. Minnekään se toinen nyt antenni katos. Voin kyllä varmaa, että mä laitoin sen kyllä tuonne. Niinku tähän. Tämä nyt joutaa kyytiin, sieltä ei vielä kannata laittaa tuota. Mutta sitä taitaa olla leimasta hylky. Vaikka se voi ottaa poiskin, että se on tänne asti lentänyt, okei. Okay. Tämä oli vissi sitä rasvattu malli tämä. Noin. Koko oli jotain, en muista mikään. Ei mitään käryä. Avata tuo luukkukin, mä en tässä muuten varmaan kiristettyä edes. Noi. Otetaan nyt kaikki läpi. Se on niinku... Katsotaan, no sieltä kato, ilmasta. Noi. Oliko langaton antenni? Kirjaimellisesti langaton antenni, noi. Nyt on valmista tältä päivältä. Vai onko? Milläkö tehdä, että vähän niinku meinaa... Meitä on niinku... Ei oo lensu, mutta ääni on niinku... Vähän niinku... Ei nyt painessakaan, mutta tämmönen niinku räkäinen ääni on. Se on niinku pari tuntia maannut ennen hatusta, niin... Äijä ihan ruosteessa, joo. Lähetäänpä sitten juomaan. Mutta nyt tältä päivältä auto on kasattu. Tuo ensi jakso on se ajokunnossa auto jo. Ei puuttuko loput, mutta on tuo niinku... Miettii tosi pitkä projekti tuo kyllä, vaikka tuolla on kasattu niinku tuolleen niinku... Vähän kerrallaan, tuo on silti tosi pitkään vienyt tuo. En niinku tiedä, miksi tuo on niinku jotenkin pitkäveteinen homma. Ehkä se on vaikka se on kasannut niin paljon kertaa, että se ei huita enää kasata yhtään. Se on niinku aina ollut viimeiset 2 vuotta, kun tuo on satsuma, niin... Ainakaan tuo WCV, se on niinku pakkopullaa, se on niinku rasite siellä melkein. Mutta se on niinku niin paljon unlockkaa kaikkea tavaraa, että se on pakko kasata. Mutta joo. Palataan huomenna, sitten on perjantai 13. päivä. Miettikääpä sitä, onko epäonnea vai ei. Hyvä ja niinku aikki julkaisupäivä tulee pelillä. Perjantai 13. Joo. Haista paska. Sitten meikäläinen pääsee synttäripäivänä pelaamaan. Sitten, eli jo lauantaina aamupäivällä pääsen pelaamaan. Video tulee sitten illalla lauantaina. Tuo kannattaa kaikkien tsekata. Peli Steamista tai sitä nettisivulta. Vaikka ei ostakaan, kannattaa tsekata. Se on tosi, tosi potentiaalinen. Joo, se on hei hei. Palauttaa, hyvää yötä.